kiitoksia Janne, että tulit tänne paikalle. Sä olit yksi vierasehdotuksen, mä kysyin tuolla itse asiassa mun YouTube-kanavalla, että kenen haluaisi tulla vieraaksi tänne. Ja muutama henkilö ehdotti, että sä voisit tulla tänne meidän vieraaksi. Ja mä kävin tsekkaamassa äijän sisältöä, katsoin, että toimit valmentaja, harrastat kehonrakennusta ja sulla löytyy erittäin mielenkiintoinen yritys kuin tuo Holotropic Healing Center, mikä on mullekin itselle tuttu, eli puhutaan siis yritettiin miettiä suomenkielistä nimeä tuolle, luonnon omista lääkkeistä, ja siitä olisikin mielenkiintoista jutskata äijän kanssa myös. Joo. Joo, tosi kiva tulla, että ei tuli vähän yllätyksenä, että on kanssa sitä hiljaiseloa vähän edellyt, mutta okay. ihan mukava tulla, että täällä Portugalissa touhuan omia juttuja vaan. Ja... Aivan. Niin sä oot siellä Portugalissa nyt asustellut, ootko sä kuinka pitkään siellä oleskellut? Me ollaan 2 vuotta oltu täällä niin kuin pääsääntöisesti, ja kyllä mä Suomessa käyn aina välillä, että just itse asiassa tultiin tänne 2 viikkoa sitten takaisin, mutta olin Suomessa käymässä, mutta pääsääntöisesti täällä. Mutta tykkäät olla enemmän siellä Portugalissa varmaan. No juu, täällä on nyttenkin yli 30 lämmintä, niin ei taida Suomessa olla ihan sama. Että... Ei ole ihan sama juttu, joo. Ja niin kuin tuossa puhuttiin aikaisemmin, niin meikäläinenkin vaikuttaa Espanjasta käsiin, ja sitä ennen asunut Maltalla ja Australiassa, niin ei toi oikein noin suomen kielit mullakaan niin oikein meinaa nappaa, että vaikuttaa niin paljon tuohon niin omaan vireystilaan ja energiatasoihin ja itse asiassa ihoonkin. Mä kärsin Suomessa tosi pahasta atopisesta ihottumasta, mutta täällä auringossa mulla ei ole mitään ongelmia sen kanssa. Joo, mulla on itse asiassa vähän sama, että mulla kuivuu Suomessa ihan älyttömästi. Joo. Ootko kauan asunut Portugalissa ja miksi just Portugali? 2 vuotta ollaan asuttu, oma talo ostettiin nyt tämän vuoden alussa. Joo. Mutta vaimon sisko on asunut täällä useita vuosia, sen mies on brasilialainen ja se on Porton yliopistossa ollut professorina. Niin, okei. Niiden kautta tänne ja oikeastaan toi Healing Centerin perustaminen oli ehkä se isoin juttu siinä, että aivan. Se oli tänne niin kuin, lakiteknisesti se oli mahdollista tehdä tänne. Niin. Justiinsa näin, että se on niin kuin Portugalissa se on ihan niin kuin täysin hyväksytty, vai miten sen nyt sanoisi, että se, miten ne katsoo sitä? No se on vähän harmaata aluetta, mutta ne ei puutu siihen millään tavalla, ja se menee niin kuin fytoterapian alle, eli kasveilla tehtäviä vaihtoehtoisia hoitoja. Just näin, okei. Että ihan niin kuin meillä yritys on, minkä kautta toi homma toimii, ja kaikki menee niin kuin virallisesti kirjan mukaan, ettei siinä ole silleen mitään. Aivan. Problematiikkaa. Joo, ihan mahtavaa. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen. Tuosta mä haluan kysellä, mutta meillä on muutama aihe tässä ennen, että mä halusin mennä myöhemmin tohon sun yritykseen. Joo. Holotropic Healing Centeriin. Tuossa näkyy itse asiassa ruudussakin noin Janne somekanavat, niin sieltä voi käydä molemmat tsekkaamassa sitten. Mutta ensinnäkin aloitetaan vaikka tuosta kehonrakennuksesta, että miten sä oot Miten sä oot niinku kiinnostunut alun perin kehonrakennuksesta ja minkä takia just se, että mikä sai sulle niinku syttymään sen niin sanotun palon siihen harjoitteluun ja nimenomaan just sen lihasten kasvatukseen? No itse asiassa mä oon alkanut salilla käymään jo varmaan vuoden vanhana mun isän kanssa, että isä on ollut kehorakentaja niinku koko elämäni, mitä mä muistan, ja isä on kans kisannut kehorakennuksessa ja muuta, että se on vähän tullut sieltä. Sieltä tullut, mutta sitten mulla oli aika vauhdikas nuoruus ja vähän pitemmällekin, mutta sitten kun ne hommat sai taputeltua, niin se oli aika selkeä. Se oli sellainen iso unelma ihan pienestä. Mä muistan, mä oon 4-vuotiaana miettinyt, että haluan kisata joskus. 4-vuotiaana jo? Okei, tosi kova. Joo, se oli kyllä tosi nuorena oli niinku sellainen haave, että eihän se sitten se vasta tuossa 30 korvilla alkoi niin tulee silleen, että se oli konkreettista, että oli elämä semmoista, että tuli mahdolliseksi, mutta sieltä se on niin lähtösi. Okei, eli sulla on niin kuin isä näyttänyt esikuvaa siinä niin ja vähän niin kuin ohjannut niin sanotusti tuohon suuntaankin vähän. Joo. Ja itselläkin paloni niin syntynyt. Se on tosi tärkeä sitten tietenkin tuossa, vaikka sulla on ollut isä näyttämässä malli, että sulla on itselläkin niin herännyt sen mielenkiinto siihen. Tuosta tuli mieleen, onko sulla muita isoja esikuvia, jotka on niinku inspiroinut sua viemään vielä pidempään? Että... No ainahan mä oon koko ikäni niinku kehorakennusta seurannut paljon, että tietenkin no Arnoldi varmaan on kaikilla ollut semmoinen jossain kohtaa, mutta mm-hmm. Roni Colmania mä seurasin itse tosi paljon.
Joo. Paljon tietenkin, on siitä digannut aina, mutta suomalaisia kehorakentajia taas, niin no tietenkin supermassa oli aikanaan kova sana, mutta kyllä. Mutta muutenhan noi tulee melkein tunnettuakin suurin osa, ketä täällä Suomessa on nykyään. Aivan. Ei ole isommat piirit. Ei ole ihan kauhean isot piirit, joo. No ne. Hyvä homma. Miten sitten oma niinku harjoittelu, niinku sulla on niinku omaa kilpailukokemusta, mutta onko sulla niinku tulevaisuudessa joku selkeä niinku kuva, missä sä haluat kilpailla, tai niinku onko sulla jotain selvää niinku tavoitetta tälle sun harjoittelulle vielä, että mun mielestä oli tuota puhetta tuosta Mastersin raskaasta sarjasta, mä tuolta Timon niin tuota, original castista vähän niin kuin bongasi tämmöisiä suunnitelmia. Onko vielä ajankohtaisia? No kaikki on mahdollista, mutta kyllä mä niin kuin 2019, kun mä kisasin ja sen jälkeen alkoi toi lapsentekoprojekti, niin mä periaatteessa vähän tein päätöksen, että mun kisailut on siinä. Joo. Mutta on sitä nyt tässä vähän mietitty, että luultavasti ehkä mahdollisesti, kun täytän 40, niin sitten kisaa joko kehorakennuksessa tai classic fysikuessa, että se nyt riippuu vähän, miten asiat menee. Joo. Siinäkin varmaan se painoluokka kysymys, että minkälaisen painoluokkaa sä oot valmis itses vetämään, että se niin kuin, tota, kevyemmässä sarjassa se voi olla vähän terveyden kannalta aina vähän parempi sitten. Niin, no siis nimenomaan, ja siinä se mun lopettamispäätös tulikin, että tämähän on silleen aika, miten sen nyt sanoisi, äärimmilleen vietynä niin terveydellä aika raskas laji, ja mä en nykyään niin kuin, en halua tehdä kompromisseja mun hyvinvoinnin enkä terveyden kanssa enää. Ja. Mutta nyt viimeisen 2 vuoden aikana on oppinut tekemään näitä kehorakennusasioitakin silleen terveys ja hyvinvointi edellä, että sekin on niin kuin mahdollista kyllä, mutta totta kai se vaikuttaa sitten tietenkin johonkin asioihin. Ja. Se on oikeastaan melkein minkä tahansa lajin huipulla, että jos siellä niinku haluaa siellä ihan niinku huipulla pärjätä, niin se saattaa valita niinku tota noin, tai niinku saattaa vaatia sen niin tota niin sanotun isomman niin tota uhrauksen, niinku puhutaan kehonrakennuksessakin niinku paljon uhrauksesta, että niin ei pelkästään se ajallinen, vaan myöskin niinku omasta terveydestä joutuu välillä niin tota vähän niin tota karsimaan siinä, mutta onneksi niin tota löytyy useampia painoluokkia. Kevemmässä painoluokassa kilpaileminen on yleensä vähän niin tota, parempi meidän keholle sitten. Ja justiinsa toi raju diettaaminen, niin se vaatii aina keholta paljon palautumisesta sitten. Kyllä. Mites tota noin, puhuttiin sun omasta harjoittelemisesta, niin miten sitten toi, missä kohtaa valmentaminen tuli, missä kohtaa sä haluaisit lähteä auttamaan muita, ja missä sä tarkalleen ottaen autat sitten sun asiakkaita, onko sitten enemmän niin tota, tuossa diettaamisessa, lihaksen kasvatuksen vähän tietenkin molemmissa, vaan minkälainen on sun niin, tota, yleinen asiakas, kuka sulle tulee? No, mä oon aika pitkään itse asiassa silleen niin kuin tuttuja ja läheisiä tälleen on niin kuin valmennellut, mutta se tuli tuossa 6 vuotta sitten vähän niin kuin vahingossa, että mun piti alkaa tekemään silleen vähän sivutoimena harrastuksena, mutta sitten se kasvoi aika nopeasti siitä ja sitten siitä tuli ihan pääsääntöinen duuni, että mä valmennan etänä pääasiassa ja ihan keskimääräinen asiakas on ihan tavallinen painonpudottaja tai kuntoilija tai ehkä ennemminkin nykyään sen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin tähtäävä, että toki on myös semmoisia, ketkä tähtää kilpailemiseen, että myös niitäkin, mutta mä en tällä hetkellä kisavalmenna itse, että mulla on sitten siihen yhteistyökumppanit, mihin mä delegoin sitten, kun sen kisaamisen aika, että Missä sä koet, että sun keskivertoa asiakas tarvii kaikista eniten apua? Niin tarvitsee todellisuudessa. Niin missä asiassa tarvii eniten apua sitten? Että niin tota... No todellisuudessa mentaalisessa puolessa näinä päivinä. Että se on ihmisille toi mukavuusalueella oleminen ja epämukavuusalueelle meneminen on niin mahdoton asia monille. Ja semmoinen niin kuin, muutenkin semmoinen kokonaisvaltaista terveydestä ja hyvinvoinnista huolehtiminen niin on länsimaisessa yhteiskunnassa niin utopiaa nykyään monelle, että siinä se iso juttu on, että saa sen mentaalisen puolen siihen, että ollaan valmiita niin kuin näkemään niitä asioita jonkun muun kuin sen mukavuuden ja hetkellisen mielihyvän kautta, että se on ehkä se iso haaste. Just näin. Ja ihmisillä on varmaan aika paljon vaikeuksia myöskin pysähtyä, että edetään siinä stressissä jatkuvasti. Kyllä. Hyvä homma.
varmaan niin kuin valmentamissa varmaan veikkaa, että suuri osa ihmisistä, ainakin oman kokemuksen mukaan, kun joitakin vuosia sitten tein noita, niin painon pudotus oli ehkä se kaikista yleisin, mitä ihmiset halusivat, että halusivat tiputtaa painoa. Tai ei välttämättä tiputtaa painoa, mutta halusivat niin sanotusti, no naiset tykkää käyttää tätä sanaa kiinteytyä, eli kasvattaa lihasta, että rasvaprosentti pienenee, mutta joo. Kaikki, suuri osa ihmisistä, jotka käy salilla, haluaa näyttää siis paremmilta. Se on niin kuin yleensä se. Näin. Joo. Miten sitten, jos sulle tulee asiakkaaksi kaveri, jolla on vaikeuksia kasvattaa lihasmassaa tai tulla vahvemmaksi, että tuntuu, että niin se ei oikein meinaa vastata siihen harjoitteluun tai ruokavalioonkin monessa tapauksessa, niin mikä on sun lähestymistapa? Mehän tiedetään, että niin jos sä haluat, että sun paino nousee, sun pitää syödä yli sun kulutuksen, mutta tuntuu, että jollakin ihmisillä se välillä tuntuu siltä, että niin se paino junnaa vaikka paikallaan tai lihas ei kasva, niin onko sulla jotain kikkoja tähän, miten se saataisiin se kehitys uudestaan käynnistettyä tai saataisiin käyntiin ylipäätään tämmöisessä kohdassa? No treenistä se harvemmin lähtökohtaisesti on ainakaan kiinni, että yleensä se on mitä mä oon huomannut, niin luullaan syövänsä paljon ja tarpeeksi, mutta ei kuitenkaan syödä, että se on yleensä se. Ja sitten toinen tietenkin vaihtoehto on se, että se metabolia ja aineenvaihdunta ja muu ei niin kuin toimi kunnolla. Joo. Että se, itse tykkään käyttää paljon kaloreiden syklittelyä ja tietenkin siis suurimmalle osalle on yllätyksenä se, kuinka paljon sitä pitää syödä, jos haluaa oikeasti niin kuin kehittyä. Joo. Niin kuin ja puhdasta ruokaa. Paskaahan on helppo syödä. Mutta joo, ja se pitää olla päivittäistä, eikä vaan silloin tällöin, että sä syöt sen pizzaa. Joo, ei siis. Sekään ei niin kuin auta, että sä syöt 5 päivää viikossa hyvin ja 2 päivänä kaivat nenää. Että niin. Se, niin kuin, no, se nollaan. Tämä on se aika yleinen niin kuin ongelma monilla. Että joo, mäkin tiedän pari kaveria, jotka aina sanoo siitä, että niillä on niin hirveän hullu aineenvaihdunta, että niille paino nousee. Mä sanoin, että syöt sä tarpeeksi. Mä söin toissa päivänä pizzan. No mitä sä syöt kaikkina muina päivinä aikoina? Silleen niin kuin joo. Joo, ja eikä sillä pizzallakaan ihan hirveästi vielä papua kasvateta. Ei, ja sit kato, kun jos varsinkin jos sä haluat pitää ne sun ruokavalion lähteet niin kuin terveenä, niin se on aika iso määrä ruokaa, jos sä yrität syödä vaikka 3000-4000 kaloria päivässä, ja jos sä syöt ne hyvistä lähteistä, niin se on paljon ruokaa, mitä pitää laittaa ääntökoheen. Niin, no jokainen voi tietenkin kokeilla kuivapainolta vetää sen 200 grammaa riisiä siihen 300 grammaa kanaa päälle, että niin. Se tuntuu niin kuin tolleen, niin on siinä vähän syömistä, että itse olen huomannut, että niin kuin tavallisille ihmisille, ketä mun valmennukseen tulee, niin 60 grammaa riisiä kuivapainolta, ja se että on aivan kauhea määrä, ja siis se on tosi pieni määrä. Eikä, riisi vielä, että joo. Niin se on, ihmisillä on vaan niin kuin, kato, se on helppo ottaa niitä kaloreita, kun sä syöt metripizzaa ja siipiä, että kalorit on helppo saada täyteen, mutta sitten kun pitäisi puhdasta ruokaa syödä, niin ei tosiaan nälässä ei tarvitse kyllä, että mulla on suurimmalla osalla asiakkaista se ongelma, että ne ei meinaa saada, vaikka ne on painonpudottajia, ne ei meinaa saada syötyä tarpeeksi. Niin, kun sulla on oikeat lähteet sinne, niin. Hyvät puhtaat ruoanlähteet, niin silloin on jo iso vaikutus siihen. Niin miten sitten sä sanoit, että harjoittelu harvoin on niinku se syy siihen, mihin kehittymiseen, eli se keskittyy enemmän tuohon ruokavalioon, mutta miten sitten harjoittelussa, onko sulla mitään, mikä on niinku auttanut, että tuntuuko susta, että jengi treenaa, jengi jollain niinku kehitystä mennä tulla treenaukselle liian paljon, liian usein, vai onko se just päinvastoin, että pitäisi tehdä enemmän sitten? Tämä on aika henkilökohtainen kysymys, että asiakkaasta riippuu, niin mutta Osa treenaa vitusti liikaa, että se sanotaan, että lähtökohtaisesti tuommoiselle harrastelijalle ja muulle, niin joku 5-6 salitreeniä viikossa, niin se on ihan utopiaa. En lähtisi, että ennemminkin mä niin kuin pistäisin harjoitteluun laatua ja määrää alaspäin. Että mä en ikinä pistä mun asiakkaita treenaamaan yli 4 kertaa viikossa. Ja sekin on jo niin kuin helvetin kova määrä, jos se irtiottokyky on niin kuin niin, hyvä. Mutta just näin. Mutta harvemmilla harrastajilla se irtiottokyky on ihan mahdottoman kova vielä, mutta mutta joo, se yleensä treenissä sekin tulee taas tähän mentaalipuoleen, että pystyy haastamaan itteensä, että se kuitenkin siinä korvien välissä se ratkee sekin asia yleensä. Että kyllä, ja sitten niin kuin toi on tosi henkilökohtainen kysymys, että mikä toisilla on iso määrä, ei välttämättä toisilla ole, ja päinvastoin, koska meillä kaikilla on myöskin oma palautumiskapasiteetti, joku toinen saattaa pystyä sen 4 kovaa treeniä vetämään viikossa, mutta toiselle saattaa olla liikaa. Ja joku voi vetää vielä vähän enemmänkin, että se riippuu, siinä on tosi paljon muuttujia ja
justiinsa niin kuin ruokavalio vaikuttaa, että oot sä niin sanotusti plussakaloreilla vai miinuskaloreilla, koska kyllä meidän keho palautuu paremmin, jos me saadaan enemmän ravintoa. Ja, totta kai. Ja sitten elämäntilanne saattaa muuttua, eli meidän keho ei välttämättä osaa eristää sitä niin kuin stressiä, että onko se fyysinen stressi vai psyykkinen, että jos meidän elämässä tapahtuu paljon, niin kuin äikin tietää, kun lapsi syntyy, niin se on aika semmoista aikaa, että yöunet kärsii siinä, ja saattaa olla osittain myöskin varmasti stressaavaa monelta osilta, niin se saattaa vaikuttaa harjoitteluun. Mulla itsellä ei ole lapsia, mutta onko sulla omakohtaista kokemusta tähän, että vaikuttaako se sitten tuohon vaikka palautumiseen tai näin poispäin? Totta kai se vaikuttaa, mutta mä oon itse silleen kiitollisessa asemassa elämässäni, että mä oon pystynyt rakentamaan se mun elämän ja arjen niin kuin tänä päivänä hyvin pitkälti ihan se mun hyvinvoinnin ja onnellisuuden ehdoilla, että hirveän vähän on niin kuin stressaavia asioita. Totta kai kun lapsi syntyi, niin hetken oli vähän hankalempaa, että meillä rouva hoitaa yöt ja muut, että mä hoidan, rouva ei käy töissä tällä hetkellä, niin rouva hoitaa päävastuun siitä. Noniin. Vauvahoitamista ja mä hoidan sitten työkuviot, mutta totta kai niin kuin tavalliselle ihmiselle stressi on ihan suunnaton niin kuin haittaava osatekijä niin kuin kaikessa, mikä liittyy terveyteen tai hyvinvointiin. Että. Just näin. Et musta tuntuu, että moni ihminen ei ota huomioon sitä niiden arkielämää tuossa vaikka treeniohjelmassa, että jos sulla on tosi stressaava elämä salin ulkopuolella, niin se on vähän niin kuin, että sä polttaisit kynttilää kahdesta päästä, että sä yrität mennä salilla täysillä ja sitten salin ulkopuolella täysillä. Sen sijaan, että sä ottaisit sen oman ajan itsellesi ja koettaisit rentoutua, tekisit vaikka meditointia tai jotain tämmöistä. Pitäisit itse tässä huolta, niin sanotusti. Niinpä. Mä tiedän itse, mulla kävi sillä tavalla, että mä vedin itteni viime vuoden lopulla burnouttiin ja töiden osalta, ja sitten mä jatkoin edelleen niin kuin salilla. Mä pyrin tekemään aina sen, että mä treenasin vaikka 6 päivää viikossa. Tosi yritin treenaa aina mahdollisimman kovaa ja poltin itteni loppuun, ja mulla kävikin siinä sillä tavalla, että mulla tipahti kilpirauhashormonit, ja testosteroni molemmat romahti niin kuin tosi alas, ja sitä ollaan itse asiassa koko puoli vuotta tässä yritetty korjaillakin tässä näin, niin paljon lepoa, ja mä oon siis meditointia harjoitellut vuosia itse, mä tiedän sen tärkeyden, mutta silti jostain syystä aina välillä niin kuin hukkuu siihen elämään, siihen stressin keskelle, että joo. Se on niin kuin tosi iso osa mun mielestä. Joo, eikä se ole ihmisten vika, että pitää ottaa huomioon, että tämä nykymaailma tämmöisenä kuin tämä on, niin tämä on ollut vasta, ei edes 100 vuotta olemassa, ja ihmisen evoluutio ei todellakaan ehtinyt kehittymään mukaan tähän kaikkeen tiedon ja suorittamiseen ja muun määrään, että se ei ihme ole, että ihmiset hukkuu siihen, että enemmänkin ongelma on siinä yhteiskuntarakenteissa ja kaikessa tossa, että ihminen ei vaan ole millään ehtinyt niin kuin adaptoitumaan siihen, millaista elämää on nykyään. Se on ihan ymmärrettävää, että se on monille tosi hankalaa siinä välillä, niin kuin menee niin sanotusti perse edellä puuhun. Että joo. Oletko huomannut tuon, että kun sä muutit ulkomaalle sinne Portugaliin, että se olisi niinku ikään kuin auttanut sua olemaan vähän niinku enemmän läsnä, että sä oot niinku päässyt vähän niinku uuteen ympäristöön sitten? No joo, mä en usko, tietenkin sillä ympäristöllä on varmasti se osavaikutus siinä, mutta mä luulen, että kun mä muutin tänne, niin se mahdollisti muuttaa mun elämäntyylini vielä enemmän semmoiseksi, mikä huomioi niinku hyvinvointia ja muuta. Et mä en... Niinku, mulla ei ole enää stressiä, ei niin kuin ollenkaan. Joo. Että samoja asioita on kuin ennen, samat murheet on kuin ennen, mutta mä en enää kannan niitä silleen, että mä teen sen, mitä mä teen, ja lopputulos on sitten, mitä on. Että yleensä stressaaminen on niin kuin just niissä lopputuloksista roikkumista, mikä ei tässä ole meistä kiinni, että se on sellaista aika turhan päivästä hommaa. Että en koe stressaavani nykyään enää oikeastaan lainkaan mistään, että totta kai elämässä on aina ongelmia, mutta se, miten sä suhtaudut niihin, niin se on susta kiinni. Se on just näin. Ja oot niinku oppinut olemaan sitten enemmän läsnä siinä hetkessä, missä sä oot, ja arvostamaan sitä tämänhetkistä tilannetta, eikä vaan, mä ite huomasin se, että mä elin tosi pitkään siinä niinku tulevaisuudessa, tai sitten kun elämää, sitten kun mä teen tämän, sitten kun mä lopetin sen, ja rupesin olemaan enemmän tietoisesti läsnä niinku tässä hetkessä, niinku nauttimaan siitä. Et oli, vaikka oli ne, niinku sanoin, ne samat ongelmat on siinä, mutta se oma asennoituminen siihen, niin huomasi, että elämästä tuli paljon helpompaa, ja se toi just se stressin alas, ja tuli semmoinen omalla tavalla vapaa fiilis. Joo. Se on itselle on ollut toi kylmä hoito, jääkylpy on ollut itselle ehkä semmoinen,
mä oon tehnyt sitä nytten 6 vuotta aika lailla päivittäin. Joo. Se on mulle ehkä semmoinen kaikista paras keino olla niin kuin hetkessä ja maadottaa itse. Joo. Itse asiassa tosi mielenkiintoista. Toi ei ollut mulla itse asiassa kirjoittuna tähän, mutta tosta mä haluankin puhua. Eli tota noin, tää niin sanotusti kylmä hoito, tai miten se sanottaisi, cold therapy. Joo. Niin tota noin, mä oon tosta ollut tosi kiinnostunut, ja itse asiassa noista hengitysharjoituksista siinä vähän erikseen. Joo. Myöskin. Niin tota, mä oon noita kylmiä suihkuja tehnyt pitkään, tänään kävin viimeksi. Mutta niin kuin sanoit, niin tota toi toimii paremmin, jos sä saat oikeasti jäätä siihen. Eli tota, mä joskus tein sille, mä täytin 0,5 litran limutölkkejä vedellä, laitoin pakastimeen, että mä sain niinku altaa sen täyteen, että sain sen niinku ihan jääkylmäksi. Ja silloin on ihan hurja vaikutus niinku tota olotilaa. Ja sitä on huomattukin, että se nostaa muun muassa meidän dopaminitasoja useammaksi tunniksi sen jälkeen. Ja ne, sitten kun ne tippuu takas, niin ne ei tipu sen alapuolella, vaan sä saat siitä semmoisen oikeasti hyvän. Joo. Ja sitten meidän keho tuottaa itse noita endokannabinoideja myös sen tota kylmähoidon aikana. Kaikkea. Joo. Tosi mielenkiintoista. Joo, siitä on nykyään, tällä hetkelläkin on menossa tosi paljon tutkimuksia, että sen terveyshyödyt niin mielelle kuin keholle on aika kiistattomia. Joo. Kiistattomia, että kahden minuutin niin kuin oikeasti jääkylvyssä oleminen, niin sillä saavuttaa ne maksimaaliset hyödyt, että sit siitä pitempään oleminen niin on enemmänkin tuota korvien väliharjoittamista. Just että. Näin. Mutta sehän sitähän se kehittää myös sitä mielenlujuutta, että sä pystyt menemään siihen kylmään. Tosi moni ihminen ei kykene noihin kylmähoitoihin. Että. Ei, mullakin on täällä tehtynä arkkupakastimesta. Se on tiivistetty sisältä ja se on seinässä. Et siinä on, ja sitten siellä on tuo akvaariopumppu pyörimässä. Et se on -1, -2 asteista se vesi koko ajan. Okay. Se on vähän pakkasen puolella. Niin siinä kun on sen 2 minuuttia, niin kyllä varmasti piisaa. Että. Kuinka usein sä käyt siinä? Joka päivä, joskus 2 kertaa päivässä, aamuisin ja illoin. Okei, sä käyt niin usein siinä. Sä et ole huomannut negatiivista vaikutusta kuntosaliharjoitteluun, koska siis siinähän on tota se laskee meidän tulehdustasoja meidän kehossa, mutta jotkut on nyt alkanut keskustelemaan siitä, että me tarvitaan niitä joitakin reaktioita, mitä tapahtuu harjoittelun aikana, muun muassa sitten tota siihen adaptaatioon, että se voisi sitä häiritä, mutta tostahan ei ole nyt mun mielestä mitään suoranaisia todistettua, vaan pelkkää spekulointia, että se, kun se vähentää sitä tulehdusta, niin vähentääkö se sitten sitä harjoittelusta saatavan adaptaation määrää sitten? No itse asiassa niin kuin just juttelin kaverin kanssa tuosta, se on perehtynyt tähän niin kuin ihan valtavan paljon. Rämön Toni, kuka omistaa Sporttimeka ja lisäravinnemerkin Fortix Nutritionin, niin se on oikein kylmä ekspertti, niin ei siitä mitään tieteellistä näyttöä. Itse asiassa tieteellinen näyttö tukee nimenomaan sitä, että siitä on pelkästään apua ja hyötyä tuohon kuntosalitreenaamiseen. Mä oon ainakin itse kokenut sitä ihan valtavan hyödyn. Palautuminen ainakin paranee. Palautuminen, joo, ja sitten kivun sietokyky paranee. Mm. Ja niin, siinähän ne nyt pääsääntöisesti. Ja sitten yleensä, jos sä aamulla teet sen, niin ne dopamiinitasot nousee ja muuta, niin sun vireystila on niin kuin ihan eri leveliä. Että mä oon pätkäpaastolla ollut 6 vuotta nyt, että mä syön vaan iltasi ruokaa, eli mä oon paastossa aamuisin, ja jos mä menen jääkylpyyn ja siitä salille, niin se vireystaso on niin kuin jotain ihan uskomatonta. Monta ateriaa? Sä sanoit, että syöt illalla iltasi vaan. Syöt sä useamman ateriaa vai syöt sä vaan yhden ison ateriaa? 2 tai 3 ateriaa. 2 tai 3, okei. Okay. Joo. Ja sä saat siinä sun kaikki tarvittavat kalorit alle. Mä tiedän itse, mä oon joskus noudattanut, että mä söin tosiaan yhden ateriaa vaan päivässä, ja mä tykkäsin siitä sen takia, koska musta tuntui, että sen päivän ajan mulla oli energiatasot paljon korkeammalla, koska kyllä se niinku käy järkiinsä se, että jos meidän keho ei saa ravintoa, että se ei rajoittaisi meidän kehon suorituskykyä, koska meidän pitää mennä ja löytää sen ruoka. Muuten me oltaisiin kuoltu kaikki, jos me nälissä ei pystyttäisi toimimaan. Se käy niinku ihan sille järkiinsä. Kyllä. Joo. Mä ite loppidin nyt taukoa siitä sen takia, koska mulla oli noin, niin kuin mä mainitsin aiemmin noista hormoneenkaan ongelmia, mulla oli kortisolitasot, stressihormonitasot niin korkealla, niin mä haluaisin antaa mun keholle vähän niin kuin tauon siitä, koska paastohan on itsessään, se on myös stressi meidän keholle, mutta kaikki stressi ei ole pahasta. Me tarvitaan se stressi, että se voi tulla niin kuin vahvemmaksi, ja paasto on siinä mielessä, että me ei saada sitä ravintoa, niin se stressaa meidän kehoa muun muassa, niin käyttämään enemmän meidän varastoituja energialähteitä, rasvaa, ja tietyissä tapauksissa moni pelkää, että proteiinia, eli lihasmassaa, mutta eihän se käytännössä ihan niinkään mene, että meidän keho ensimmäisenä rupeaa lihasta polttamaan, varsinkaan jos me treenataan. Vai onko sulla mikä kokemus siihen?
Ei todellakaan, että mä oon kisadietit ja muut on mennyt pätkäpastolla kanssa. Okei, joo. Että ei se niin kuin ole minkäännäköinen este. Ja sitten toi, että se on stressi keholle, niin joo, se on ehkä tavallisuudesta poikkeava, mutta jos mennään ihmisen historiassa taaksepäin, niin se on ihmiselle normaali On, olotila. ollaan menty päiviä ilman ruokaa, että. Niin, että itse asiassa mun on tarkoitus tässä nyt loppuvuodesta ottaa viiden päivän totaalipaasto. Joo. Viiden päivän totaalipaasto, että sillähän on ihan sitten älytön määrä niin kuin terveyshyötyjä, ihan aivojen toimintaa ja aivosolujen uusintaa ja kaikkeen. Just näin. Vähän pitemmällä paastolla, että mä en kyllä näe minkäännäköistä negatiivista mahdollista vaikutusta paastoon, mutta Joo. tietenkään se ei kaikille se ei sovi, että jos sulla Ei. on diabeettista tai sairauksia tai jotain muuta, mutta suurin osa sanoo, että se ei sovi niille sen takia, kun se on niin kiva mutustella koko päivä tasaisesti jotain, että se on siitä mukavuudesta kiinni Mut se yleensä. hitaasti tappaa sut sitten tuommoinenkin elämäntapa. Niinhän se tekee. Joo, eli paastolla paljon hyötyjä, autofagia ja sitten toi mitä sanoit, että se luo noita uusia kytköksiä, neurogenesis ja neuro... Mikäkään se oli? Suomeksi mä en harvemmin, kun mä ikinä luen mitään suomeksi, niin se jää vaan... Olisiko neuroplastisuus? Joo, neuroplasticity ja sitten neurogenesis. Joo, Joo, eli luo joo. noita periaatteessa uusia kytköksiä tonne meidän aivoihin, ja tätä voitaisiin ajatella niin kuin silleen teille ihmisille, jotka ei välttämättä tähän ole hirveästi perehtynyt, niin jos me opetellaan joku uusi taito, jos te olette vaikka, te ette ole ikinä soittanut kitaraa vaikka aikaisemmin, jos te opettelette soittaa sitä kitaraa, niin teidän aivot luo uusia kytköksiä, että te ylipäätään opitte sen, ja tätä tapahtuu siis ihan niin jo niin meidän aikuisiältäkin jo sinne asti, kun me kuollaan, eli meidän aivot pystyy luomaan jatkuvasti niitä uusia kytköksiä, mutta niitä pystytään tietyllä tavalla, me pystytään virittämään meidän keho sille, että sitä tapahtuu enemmän, ja paasto on yksi niistä niin sanotusti, mä puhun Joo. stressistä, mutta se on semmoinen hyvä stressi, mikä aiheuttaa tämän. Eli paasto on hyvä, ja sitten ehkä toi meidän seuraava aihe, mihin mennään, eli mä haluaisin puhua tuosta Holotropic Healing Centeristä, eli luonnonlääkkeestä, ja jotkut vois käyttää sanaa psykedeeleistä, jollakin on myöskin huomattu niin paljon niin vaikutuksia muun muassa tuohon neurogenesikseen, neuroplastisityyn, ja mulla on itsellä kokemusta sekä ayahuascasta että sitten myöskin psilosaibinista, mikä se on? Silokista, joo suomeksi, joo. Silokeista Joo. ja sitten vähän muistakin näistä luonnon omista lääkkeistä niin auttamaan tietyissä mielenterveydellisissä jutuissa. Ja, mä halusin sun kanssa aloittaa, kun sulla on tuo sun yritys, että mikä sut sai kiinnostumaan näistä luonnon omista lääkkeistä ja niiden parantamista ominaisuuksista? Ja miten sä päädyit Joo. niin aloittamaan tämän yrityksen? Se on pitkä tarina, mutta periaatteessa totta kai oma kokemushan sinne on ohjannut ja sitten se valtava hyöty, minkä mä oon siitä saanut elämästä ja minkä kaikki mun lähipiirissä, ketkä on asiaan tutustunut, niin on saanut siitä. Ja sitten asiaa alettiin tutkailemaan ja muuta, niin toi tutkimusnäyttöhän on hyvin kiistatonta nykyään, että Masennuksen hoidossa ja joo. niin, ja haittavaikutukset on lähes olemattomat. Et niitä ei käytännössä ole muuta kuin jossain vakavissa mielenterveysongelmissa on todettu, että Joo. voi olla ongelmia, kuten skitsofreniassa, mutta muuten ei mitään Jos sulla on haittavaikutuksia. perinnäinen taipumus jo siihen, niin sitten. Joo, täysin turvallisia. Ja niin kuin muun muassa masennukseen, päihdeongelmiin, stressiin, autoimmuunisairauksiin, syöpään, kaikkiin mahdollisiin on niin kuin löydetty paljon kytköksiä. Tutkimukset on tietenkin, ne oli monta kymmentä vuotta jäissä, ja nyt niitä on muutama vuosi taas tehty, että niitä tulee niin kuin viikoittain tulee uutta tutkimusdataa pihalle, ja Se on hyvä, niitä on alettu nyt tutkimaan, koska siinä on ollut erittäin iso joo. tabu ja niitä on niin kuin periaatteessa toi sota niin sanottuja huumeita vastaan tuolla Jenkeissäkin, milloin ollaan niin kuin turhaan niin peloteltu ihmisiä niiden tai liioteltu noita justiinsa vaaroja. Joo. Kyllä. Ja onhan se totta, niin kuin, että väärinkäytettynä nämä luonnonlääkkeet esimerkiksi jossain niin kuin ympäristössä, että sä vedät niitä viinan kanssa tauluun ja lähdet tuonne Joo. baariin, niin en missään nimessä voi olla hyvinkin vaarallisia sun mielelle ja terveydelle, että ikinä en tekisi niin. Mutta oikein käytettynä ammattilaisten toimessa turvallisessa ympäristössä, niin riskit on aika olemattomat kyllä, että Joo. Ja sitten kun ihmiset saman tien ne rinnastaa, kun puhutaan näistä psykedeeleistä, niin saman tien, että olisi niinku riski jäädä niihin koukkuun, kun niitä käytetään justiinsa monien addiktioiden hoidossa. Et tosi moni ihminen on joo. lopettanut vaikka tupakoinnin sillä, että on käyttänyt siihen apuna vaikka noita silokkeja.
Joo, ja mähän on niin kuin loistava esimerkki siinä, että mähän on entinen addikti. Joo. Että mä oon ollut 7,5 vuotta selvinpäin. Ja kyllä ne on mut ainakin vienyt vaan entistä kauemmaksi niin kuin siitä maailmasta. Että ne ei todellakaan ole laukassut sitä päihdeongelmaa, minkä mulle... Jos mä joisin yhden kaljan, niin se laukasi sen asian jo. Joo. Mutta psykedeelit ei sitä tee. Ne enemmänkin tekee päinvastaisen, että se päihteitähän otetaan sen takia, että paetaan todellisuutta ja turrutetaan sitä tietoisuutta. Joo. Mutta sitten psykedeelillä se sun tajuntas laajenee, mm-hmm. ja sulla ei ole minkäännäköistä tarvetta enää paeta mistään, vaan sä haluat elää siinä hetkessä ja nauttia siitä sun elämästä. Just näin. Eli se vaikutus on täysin päinvastainen, mitä niinku huumeilla saadaan aikaa. Just näin. Mä sanoisin, että silloin noilla voi olla aika samanlainen vaikutus, mihin ihmiset saattaa päästä meditaatiolla, mutta pikkusen eri, mutta vähän samoja asioita, niin samoihin asioihin päästä, eli päästään vähän niin kuin tutkailemaan itseämme niin kuin tuolta sisältä käsin niin sanotusti. Joo. Ja päästään niin tiputtamaan se ego siitä tieltä ja nähdään niin kuin se koko totuus siinä hommassa. Onko sulla tai itse asiassa ennen seuraavaa mä haluaisin kysyä, niin missä kohtaa tämä luonnonoma lääketiede, tai siis luonnonomat lääkkeet saattaa tulla apuun, eli sanotaanko, että on joku vaikka kaveri, joka on kampoillut monta vuotta masennuksessa kanssa, käynyt terapiassa, ja tuntuu, että on niin kuin jäänyt jumiin siihen, niin kuin jatkuvasti se on pilvi tuossa meidän pään yläpuolella, ja ollaan niin kuin siinä tilanteessa, niin onko tässä kohtaa hyvä, että me voitaisiin oikeasti käydä vaikka jossain valvotussa tilassa, niin kuin oikeassa paikassa kokeilemassa vaikka joku ayahuasca-seremonia vaikka, ja päästä sinne meidän sisimpään ja miettiä, että mikä meille aiheuttaa tämän tunteen siellä? No tässäkin tullaan siihen, että asiat on hirveän tapauskohtaisia, että ensimmäisenä, niin kuin jos meillekin asiakkaita on tulossa ja suurimmalla osalla on stressiä, pitkäaikaisia masennuksia, itsemurhayrityksiä, vaikka mitä taustalla, niin ensimmäinen asia melkein, mikä selvitetään, on, että mitkä ne lääkitykset on siellä, koska psyykelääkkeet ja nää, niin ne ei missään nimessä sovi näiden kanssa samaan aikaan. Ne voi olla jopa vaarallisia. Joo. Ne pitää ekana saada pois, sitten pitää arvioida se riski niiden lääkkeiden lopetuksesta, että ne pitää ammattilaisten kanssa tehdä ne arviot ja muuta. Mutta sitten noin yleisesti, jos ei ole tämmöisiä niin sanottuja esteitä, niin tuommoisessa tapauksessa, jos olet masentunut, ollut pitkään ja muuta, niin sun olisi pitänyt tulla jo vuosia sitten. Joo. Että se että mä koen, että lähtökohtaisesti länsimaissa niin suuri enemmistö ihmisistä tarvitsisi näitä voidakseen hyvin ja osatakseen nauttia elämästä. Että joo. Siihen ei tarvita mitään mielenterveysongelmia, vaan ihan toi länsimainen elämäntyyli on niin stressaavaa, ihmiset on niin onnettomia nykyään, joo, että ne kaikki kaipaisi sitä yhteyttä luontoon, itseensä, muihin ihmisiin ja löytää se onnellisuus sun sisältä. Ja näiden avulla se onnistuu. Joo, kyllä. Mä voisin tässä, ennen kuin mä kysyn sun niin kokemuksista tuohon, niin mä voisin jakaa mun oman kokemuksen tähän liittyen. Eli tänne Espanjaan muuttaessa, ennen kuin me muutettiin tänne, me ollaan asuttu täällä nyt parisen vuotta. Mä en ollut itse siis kokeillut ikinä ayahuascaa tai käynyt tämmöisessä seremoniassa. Psykedeelejä on kyllä joskus, on saattanut niin kuin silokkeja kokeilla, mutta en ollut aikaisemmin niin ikinä tuota lähtenyt, koska se on mun käsityksen mukaan aina ollut semmoinen, mitä mä oon ulkopäin nähnyt ja katsonut dokumentteja näin, että se on tosi raju kokemus. Mä en oo niinku suoraan sanottuna uskaltanut lähteä siihen. Mutta niin kuin sitä sanotaan, että sun harvoin kannattaa itse etsiä sitä, että se sitten löytää sut sitten tämä lääke itse, tämä luonnonoma lääke. Niin me tutustuttiin täällä yhteen pariskuntaan ja selvisi, he tunsivat sitten niin shamaanin täältä Espanjasta, joka teki noita ayahuasca-käyntejä. Tämä oli itse asiassa alun perin, me oltiin mietitty enemmän tuolle mun tyttöystävälle tätä, että hänellä oli vähän tämmöisiä vanhoja traumoja, minkä kanssa olisi niin kuin pitänyt työstää niitä. Ja mä ajattelin sitten itse silleen, että no munkin on varmasti löytyy omia, jokaisella meillä löytyy omia traumoja meidän elämästä. Ja ennen kuin me mentiin sitten tekemään tämä, niin mulla oli ollut jatkuvasti, mä olin pitkään puhunut tästä mun tyttöystävälle, että mulla on koko ajan semmoinen olo, että mun tekisi mieli itkeä. Mulla ei ole mitään, mulla elämässä meni hyvin, me elättiin stressitöntä elämää, asuttiin täällä Espanjassa, mulla oli kaikki hyvin. Mä tiesin, että mulla on kaikki hyvin, mutta mulla on koko ajan semmoinen tunne, että mua niinku itkettää ilman mitään syytä. Eikä meillä ollut mitään surua tai mitään silloin pään päällä. Ja silloin kun me mentiin tekemään toi seremonia, ensinnäkin tuli selväksi, että mä vastaan tosi hyvin
tuohon ajahuaskaan, että mulla niinku se alkoi paljon aikaisemmin kuin muilla ja paljon vahvemmin kuin muilla niin sanotusti toimimaan. Ja mulle selvisi sen niin sanotusti sen kokemuksen aikana se, että mä palasin ajassa taaksepäin. Mä näin uudestaan niinku tota ulkoisesta asemasta mun elämään, kun mä oon ollut nuorempi. Kaikkia niitä tilanteita läpi, mitkä on traumatisoinut mua. Ja mulle selvisi se, että mä oon pidätellyt mun tunteita, muun muassa niin tota noin, surua ja tämmöstä mun sisällä koko ajan. Mä en ollut ikinä päästänyt sitä ulos. Ja sit sen kokemuksen aikana mä itkin tosi paljon. Ja mä sain päästettyä ne ulos, ja sen jälkeen mulla on ollut vapautunut fiilis, ja mulla ei ollut sitä surua enää tuolla mun sisällä, mikä on pidätellyt mua osittain. Ja mä pääsin vapaaksi siitä. Eli tää on niin mun oma kokemus, ja niin kuin moni sanoo, puhutaan just tuosta luonnon omista lääkkeistä, millä tavalla ne voi vaikuttaa, niin tällä tavalla, että pääsette käsittelemään niitä teidän sisäisiä ongelmia, se avaa ikään kuin teidän sydämen uudestaan, ja te pääsette niin tota noin, no mun tapauksessa mä pääsin niistä tunteista eroon, mitkä oli ollut tuolla, mitä mä sanoisin, jumissa jossakin, kaikki nämä vuodet, ja ne oikein on ollut jotain asioita, mitkä on tapahtunut 10-20 vuotta sitten, mitkä on ollut siellä. Joo. Mä pääsin kokonaan. Sulla on ollut tälleen niin kuin on tässä satojen ellen kohta noin satojen ihmisten kokemuksia on saanut seurata sivusta ja sitä matkaa ja niitä lopputuloksia, niin sulla on kyllä ollut poikkeuksellisen syvä ja upea kokemus niin kuin sille, että ei ole ihan valtavasti kuitenkaan vielä kokemusta, että yleensä noihin päästään sitten vasta, kun niitä ottokertoja on vähän enemmän jo. Että joo. Mulla oli hienon kokemuksen oot saanut, juu. Mulla oli myöskin tosi vahvat visuaaliset kokemukset, ja siis mä voisin puhua noista vaikka kuinka paljon, tosi vahva, mutta se voi olla, että kun mulla on oikeasti, mä veikkaan, että kun mulla on vuosien taustaa tuosta meditoinnista, ja mä ajoin itteni semmoiseen mahdollisimman rauhalliseen tilaan, koska mä suorastuttuna vähän ekaa kertaa pelotti myös se tilanne, niin mä vähän niin kuin meditoin itteni semmoiseen syvään tilaan siinä, ja antauduin niin kuin silleen kokemukselle, niin mä veikkaan, että silläkin oli vaikutuksensa, että mutta joo, sehän on oikeastaan ajahuaskahan se paikka, mihin mennään, niin se on syvä meditatiivinen tila, että meditoinnilla ja kyvyllä siinä niin on valtava apu kyllä siinä, että siinä on ihan oikeasti. Joo, näin mä se itse koen, mutta siis niin kuin mulla henkilökohtaisesti aivan mieletön apu, ja just nimenomaan tuosta ajahuaskasta, mutta se on aika rankka kokemus voi olla myöskin, että ei, mulla se vaatii jonkun aikaa palautumista siinä ennen kuin mä sitten uudestaan sitten, ja tällä hetkellä mä en koe, että mä hetkeen oon sitä tekemässä, mutta joskus vielä. Se on niin kuin kyllä, sä tänne Portugaliin joudut vielä tulee. Joo, kyllä. Siitä me puhuttiinkin jo, ehdottomasti. Joo. Joo, mä näytin jo mun tyttöystävälle, kun sanoin, että joo, helvetin siisti juttu, että ehdottomasti, että joo. Kiinnostu. Mites sitten sä puhuit, että sulla oli vähän aikaa sitten itsellä tässä seremonia. Haluatko jakaa sun kokemuksia siitä tai jostain muusta kerrasta? Mikä sulla on jäänyt niin kuin mieleen itsellä? Missä sä oot itse huomannut apua? No, itse asiassa mä olin viime yönä oli ajahuaska seremonia. Niin, viime yönä, joo. Joo, että mä tulin suoraan melkein tuolta sentteriltä, tulin tähän näin. Että mä olin alun perin laskenut, että tää on ennen sitä, mutta mä menin päivissä sekaisin, että tää olikin jälkeen. ei ehkä ihan optimaalinen hetki, niin kuin, mutta oli kyllä upea, mieletön kokemus. Ainahan noita on niin kuin tosi mahdoton niin kuin sanoiksi kuvata, mutta mulla on niin kuin monta kymmentä kokemusta jo takana ja muuta, ja se on vähän niin kuin sitä sipulin kuorimista, että pikkuhiljaa mennään syvemmälle ja syvemmälle. Joo, ja se voi aina olla vähän erilainen. Se on aina ihan erilainen. Joo. Mutta nykyään se on mulla sen pääpiirteissä, että mä en enää kokonaan kadota itteeni, että se on enemmänkin semmoinen, että mä tunnen voimakkaan yhteyden maailmankaikkeuteen, itseeni, luontoon, ja todella spirituaalinen ja semmoinen emotionaalinen kokemus, että enää mulla ei ole niitä, mulla oli monta kymmentä kertaa tosi syvää varjokokemusta ja niitä omaa menneisyyttä ja traumoja ja haavoja ja pahoja asioita käynyt läpitte. Mutta sitten kun sitä pelosta oli valmis päästään irti, niin sitten se alkoi taipuun tähän niin sanotusti valon puoleen. Nykyään se on mulle aina niin kuin äärettömän kaunis kokemus. Mä aina karsastan kun sanotaan, että se on niin kuin vaikeeta tai pelottavaa tai huono trippi. Se on mulle niin kuin semmoinen sana, mitä mä karsastan täysin. Että kuinka usein ihmiset oppii jotain tosi syvää ja tärkeää elämästä niin kuin
mukavuuden kautta. Joo, siis... Harvemmin se Big Mackiä syömällä se onnellisuus löytyy kenellekään. Että... Ehdottomasti. Mulla itselläni kaikki kokemukset on ollut tosi vahvoja, ja kyllä niissä suurimmassa parhaissa niissä ollaan menty helvetin läpi. Ja se saattaa olla sille, että se on tosi epämukava välillä, se tilanne, mutta sitten se yleensä päättyy siihen, että se aina menee positiiviseksi kuitenkin. Ja kyllä, kyllä. Ei, meillä, niin kuin mä voin sanoa sen niin kuin tälleen, että asiakastyytyväisyys meillä on 100%. Kukaan ei ole lähtenyt onnettomana meiltä pois täältä sentteriltä. Jokainen on kyllä lähtenyt hymyssä suin pois. Että vaikka se saattaa olla vaikea kokemus ja sä niin kuin joudut kohtaamaan semmoisia asioita, mitkä aika kivuliaita ja muuta, mutta lopputulema on lähes poikkeuksetta aina positiivinen. Joo, just näin. Niin kuin tuossa mainitsin, se ei aina välttämättä, se ei kuulosta kivalta, että esimerkiksi jos mäkin sanon, että mun kokemus oli vaan pelkkää niin kuin itkemistä ja tämmöistä näin, niin se kuulostaa siltä, semmoiselta, mitä sä et haluaisi tehdä, mutta kun meidän pitää kohdata ne asiat, mitkä pidättelee meitä, meidän pitää kohdata ne, että me voidaan päästä niistä irti. Joo, ja jos et sä kohtaa, niin alitajunnan kautta ne ohjaa sun elämää ilman, että sä tiedostat sitä. Just näin. Ja sit sä oot onneton koko elämässä. Et se on se toinen vaihtoehto, jos et sä kohtaa niitä. Niin, ja sä et välttämättä tiedosta sitä. Niin kuin mäkin sanoin, mulla oli pelkästään se tunne, mutta mä en tiennyt, mistä se johtui. Joo. Ja tolla mä pääsin siitä, ja se ei ole palannut. Tosta on kuitenkin tosta ekasta varmaan 1,5 vuotta aikaa. Ei ole palannut se tunne ikinä. Mä pääsin käsittelemään ne. Joo. Niin, oliko sulla omakohtainen joku kokemus, minkä sä oot käynyt läpi, minkä sä haluaisit jakaa, että mikä on niinku avannut sulle niin ajatusmaailmaa tai? Niitä on niin älyttömän paljon, että ja kaikki on yhtä rakkaita ja tärkeitä mulle, että aika vaikea erotella, mutta poikkileikkauksena niin viime yönä esimerkiksi niin mä olin siinä. Olin puoliseremoniaa, olin mun tyttären kanssa ja näin kun hän kasvoi ja sitten kävin sitä läpi, että miten, millaista elämää mä haluan hänelle opettaa ja millainen isä mä haluan olla ja millaista naiseutta mä haluan hänelle näyttää ja muuta, että niin kuin todella semmoinen syvä ja terapeuttinen kokemus. Että tämmöisiä ne yleensä on, että mulla on aika tarkat intentiot, kun mä lähden ja sitten sieltä tulee yleensä sitä tai sit jotain muuta, mitä mä tarvin, että ajahuaskaan siitä silleen jännä juttu, että se ei anna sulle sitä, mitä sä haluat, vaan se antaa sulle se, mitä sä tarvit. Mitä sä tarvit, joo. Juu. Joo, mä itsekin huomasin sen. Kyllä mä omasta syntymästä asti, niin mä oon ihan koko elämäni käynyt läpitte. Kaikki asiat on käännelty ja käsitelty ja vatkattu moneen kertaan ja hyvin pitkälti pitämälle tulevaisuuteenkin jo, että mulle on täysin selvää, miten mä haluan elättää mun elämän nykyään ja tulevaisuudessa. Ja ei ole niin kuin, siitä se stressittömyys varmaan niin kuin johtuukin, että mulle ei ole niin kuin kauheasti mitään epävarmuustekijöitä elämässä. Että ihan sama, mitä tapahtuu, niin mä tuun kyllä olen onnellinen silti. Että just näin. Se on sisäsyntyinen asia, sitä ei voi kukaan sulta ottaa pois. Aivan. Se on ihan oikea, toi on hyvä ajattelumaailma. Mulla on itsellä kanssa jäsenut se, että jos on tullut elämässä tullut menetyksiä, menettänyt vaikka joku läheisen, niin miettii vaikka siltä kannalta, että miten tämä läheinen olisi halunnut, että sä jatkat sun elämää, että sä et jäisi paikolle pelkästään suremaan, vaan jatkaisit elämää. Että, ja, joo, hyvä. Joo, ja haluan tietenkin tässä nyt erikseen vielä mainita, ettei ihmisillä tule mitään niin kuin harhakäsityksiä, että minähän en tuolla Healing Centerillä niin kuin tee noita hoitoja kenellekään, että mähän olen siellä retriiteillä mä oon vaan asiakkaan roolissa, että mä pyöritän sitä paikkaa, hoidan käytännön asioita, mutta meillä on sitä ammattilaiset, ketkä pyörittää seremonioita ja meillä on psykologit ja muut tiimissä mukana, että ammattilaiset hoitaa asiat, ettei tule ihmisille mielikuvaa, että siellä tämmöinen tatuoitu podari juottaa ihmisille ajahuaskaan, sitten hillutaan, että se ei todellakaan ole se juttu, että ammattilaisten kanssa tehdään kaikkia just niin kuin ne kuuluu tehdä. Niin, mistä sitä tietää, jos sä olisit ollut vaikka vuosia samanin opissa, niin totta kai säkin voisit sen tehdä sitten. Se olisi mahdollista. Mä en itse vaan koe niin kuin kutsumusta siihen, että mun kutsumus on hyvin vahvasti siinä, että mä haluan auttaa, ja sitä mä teenkin paljon, ihmisiä sitten niiden kokemuksien jälkeissä elämässä, koska ajahuaska näyttää sulle asioita, mutta ne muutokset sun elämässä sun täytyy itse tehdä. Kyllä. Tämä on monille ihmisille se vaikeus, kun palataan siihen länsimaiseen, stressaavaan ympäristöön, niin
sun pitää olla valmis tekemään rohkeita muutoksia ja päätöksiä. Tässä mä koen, että mä pystyn auttamaan ihmisiä eniten, ja sitä Joo. mä niin kuin pyrin nykyään tekemäänkin aika paljon. Että. Just näin. Ihan törkeän mielenkiintoista. Mites ennen kuin mennään tuohon seuraavaan aiheeseen, tähän aiheeseen liittyen kyllä, niin mites noin muut, me puhutaan nyt paljon ayahuascasta, koska se on, se on ainakin erittäin tehokas niin tämmönen luonnonlääke, mutta mites sitten, onko sulla kokemusta noista silokeista, eli psilocybinista ja sitten San Pedro kaktuksesta, että onko niitä siellä käytössä ja onko sulla minkälaisia kokemuksia niistä sitten? Psilosybiiniä on muutaman kerran kokeillut itse, ja San Pedro on meillä itse asiassa retriiteillä aina mukana, että se on niin kuin viimeisenä seremoniana San Pedro-seremonia. Joo. Et siitä on useita kokemuksia, ja sitten taas mitä kautta mä oon niin kuin tähän maailmaan löytänyt, niin se on Bufo, eli 5-MeO-DMT. Bufo, onko se sammakko? Sammakon myrkky, mikä höyrystetään, se on se maailman nopein ja voimakkain psykedeeli, että siitä mulla taitaa olla melkein 100 kokemusta. Että satakunta? Siis sulla on siitä varmaan enemmän? Varmaan aika lähelle, joo. Miten sä vertaat sitä tuohon ayahuascaan? Siis no se on täysin erilainen, sehän ei ole millään tavalla visuaalinen. Että ei ole visuaalinen, joo. Ei ollenkaan, että sitähän käytetään nimeä God Molecule, eli Jumala Molecule. Joo, joo. Mitä se tekee sitten? Se on ensinnäkin, se alkaa toimia 2 sekunnissa, että sä niin kuin saman tien katoat. Että sä lähdet niin kuin raketilla maailmankaikkeuden keskelle sitten. Mutta hyvin jos sä usein näet visuaaleja, niin miten se tapahtuu sitten, se kokemus siinä, että sä irtoat? Se on enemmänkin sä tunnet, että sä kuolet. Joo. Hyvin voimakkaasti, että sä kuolet ja sä joudut kuolemaan. Ja sit sä paukahdat sinne paikkaan, mitä eri uskonnoissa kuvataan sanalla nirvana tai taivas tai Joo. maailmankaikkeus. Sitten sä oot siellä, sä saatat nähdä pelkkää valoa, pelkkää mustaa, mutta se tunne, että sä tiedät, että tämä on se paikka, mistä mä oon tullut tänne ja tämä on se paikka, mihin mä tuun vielä menemään. Joo. Miten sä kuvailisit sitä tunnetta, vai onko se niin kuin sellainen, mitä ei voi oikein kuvailla? Että Se on sanoin kuvaamaton euforia. Semmoista ei ole olemassakaan tässä tietoisuudessa. Joo. Että sitten tulee euforiatunne kuitenkin. Että se on onnellisuuden ja täydellisyyden määrä on niin uskomaton, että sitä ei ole kyllä saanut varmasti mistään muualta ikinä. Joo. Tuleeko siinä sitten ekokuolema myös? Että ekokuolema tulee hyvin voimakas yleensä alkuun, joo. Joo. Okei, tosi mielenkiintoinen. Tosi mielenkiintoinen. Mites sitten toi, mä tiedän, että nykypäivänä käytetään myöskin paljon näitä psykedeelejä, niin pienissä annoksissa, että sun ei ole tarkoitus huomata sitä eroa, mutta sitten sä huomaat sun käyttäytymisessä eron, esimerkiksi niin vaikka addiktioiden hoidossa justiinsa siitä syystä, kun puhuttiin tuossa paastotessa, että se luo niitä uusia kytköksiä, niin nämä psykedeelit luo myöskin. Niin että jos sä pidät vaikka microdosing vaikka pieni annos siis jotain psykedeeliä, mistä sä et huomaa sitä vaikutusta, mutta se muuttaa kuitenkin jotain meidän kehossa, että luo niitä uusia kytköksiä, että sanotaanko vaikka että sä oot menettänyt sun intohimon vaikka kuntosaliharjoitteluun. Joo. Ja sitten niitä sä rupeat käyttää pieniä määriä näitä, ja sitten sä huomaat yhtäkkiä, että sä teetkin niitä asioita, mitkä ennen on tehnyt sut onnelliseksi uudestaan. Että sä opit ne hyvät tavat siihen, mutta se, kuten sanottiin aikaisemmin, niin se duuni pitää tehdä itse. Eli se on tärkeää, että jos sä aloitat nää, niin sä teet niitä hyviä asioita, koska jos sä opetat itse huonolle tavalle näiden kanssa, niin sillä voi olla negatiivinen vaikutus siihen, että niin kuin kaikella voi olla käänteisvaikutuksia aina, jos niitä niin kuin käyttää väärin ja tekee väärin. Että mikrodosingi on, miten mä sen näen itse, niin se on ihan äärettömän hyvä keino ihmisille, joilla on esimerkiksi hyvää masennusta. Pitäisi päästä niin kuin eroon mielialalääkkeistä ja muista, niin näissä tapauksissa siitä on ollut valtava hyöty. Kyllä. Päästään eroon niistä lääkkeistä ja sen masennuksen niin kuin pahimman vaiheen ylitteet, esimerkiksi jos on niin kuin itsemurha pyörii mielessä ja muuta, niin se auttaa sen pahimman vaiheen ylitteen ihan varmasti. Et silloin varmasti on ihan hyvä kokemus, mutta sitten pääsääntöisesti niin kuin kaikissa muissa tapauksissa, niin se melkein vaatii sen mystisen kokemuksen, että saadaan ne optimaaliset tulokset. Joo. Eli isommalla annoksella sinne, että sä kadotat itsesi. Just näin. Ja löydät uudelleen, että sen se vaatii yleensä sitten muuten. Joo, mun kokemus on vähän samanlainen kuin sulle, että nykyään niin onneksi niitä tämä tabu on nyt vähän väistymässä, kun jengi on pitänyt aina kaikkia psykedeelejä pelkästään negatiivisena, ja justiinsa kun on ollut toi sota noita huumeita vastaan, niin on demonisoitu näitä luonnon omia lääkkeitäkin niin kuin
ja liakse, vaikka niitä on käyty tuhansia vuosia meidän mielenterveyden hoitamisessa. Niin tota, nykyään, kun sitä tutkimusdataa alkaa olemaan niin paljon ja positiivista vaikutusta ihmisillä, että on otettu vaikka pienissä määrin tai isommissakin määrissä vaikka tota silokkia, ja se kokemus, mikä ollaan siitä saatu, niin se on saattanut jatkua puoli vuotta vuoden, joissa tapauksessa pysyvä muutos siihen, että meidän niin kuin, tota, ne mittarit, millä me mitataan masennusta, niin ne on ollut pysynyt paljon matalemmalla. Että niitä ei ole tarvinnut edes jatkaa sitä käyttöä. Joo. Niin nämä tutkimusdatat alkaa pikkuhiljaa nyt siirtämään pois sitä, niin, tota, noin, sitä tabua, että nämä olisi aina pahasta ihmisille ja oikeastaan niin kuin alkanut jopa miettimään useammassa paikassa vaihtoehtoista hoitoa niiden masennuslääkkeiden sijasta, että käyttäisikin tämmöistä luonnon omaa lääkettä siihen hoitamiseen, ja se data on todella lupaavaa tällä hetkellä. Kyllä. Se on juurikin näin. Eipä tuohon kauheasti ole lisättävää. Että. Joo. Ja niin kuin sanoin, noin uusien hyvien tapojen luominen ehkä siinä kohtaa, kun meillä on ne asiat, mitkä pidättelee meitä, se stressi, ja kun me ollaan stressaantuneessa tilassa, niin meillä on ikään kuin koko ajan meidän mieleen edessä se myrskypilvi siellä, ja me ei nähdä mitään sen takaa. Ja näiden avulla me saadaan ehkä se väistymään, ja me nähdään ne asiat. Ehkä jos monessa tapauksessa ne täysin samat asiat, mitä me ollaan aikaisemmin nähty, niin kuin siinä uudessa valossa, ja me saadaan päästä uudestaan niitä nauttimaan niistä. Joo, ja ymmärtää sen, mitä sun pitää muuttaa siinä sun elämässä, että sä joudu enää takaisin siihen pimeeseen paikkaan. Kyllä, just näin. Hei, katsoja, tässä kohtaa voitaisiin miettiä, Janella on noita kyssäreitä, kysykää, niin me katsotaan tuossa loppupuolella riippuen, miten sulla on aikaa. Niin onko sulla miten aikaa tässä muuten jäljellä? Kyllä, mulla tässä vielä jonkin aikaa. Joo, no niin, jos heräsi Jannelle kysymyksiä, niin kysykää, niin katsotaan tuossa kohtapuoli, niin läpi tuossa on joitakin tullut jo, niin hyvä. Seuraavaksi mä olisin puhua tuosta sun yrityksestä, Holotropic Healing Centeristä. Miten jos joku kiinnostuu tästä sun yritystoiminnasta ja niin näistä luonnonomista lääkkeistä, niin miten suhun saa niin otettua yhteyttä, tai miten voi kysyä, jos vaikka haluaa vaikka saada lisää informaatiota näistä, jos kiinnostui vaikka? No meille on aukeamassa lähitulevaisuudessa verkkosivut, että se tietenkin helpottaa asiaa, mutta tällä hetkellä niin Instagrami on varmasti paras kanava, että sieltä vaan viestiä tulemaan. On sitten, että haluat osallistua tai haluat kysyä jotain, niin sieltä saa yhteyden muuhun ja meidän tiimiin, ja sitä kautta se asia menee varmasti eteenpäin, mitä sitten koskeekin. Että. Joo. Ja missä päin Portugalia sijaitsee tämä? Pohjois-Portugalissa, Ponte de Limassa. Joo. Asusteletko siinä lähellä myös itsekin? Mulla on tässä Linnuntietä, taitaa olla 100 metriä matkaa tuohon sentterille, mutta tietä pitkin 500 metriä, tai aika vieressä joo. Joo, sitten voitaisiin katsoa noita kyssäreitä. Joku oli kysynyt Jannen käden kokoa. Ootko mittailu? Nyt on kyllä ihan pakko sanoa, että en ihan lähitulevaisuudessa. Että joskus silloin isoimmillani on mitannut ja kisadietillä on mitannut, mutta en kyllä viimeisiin vuosiin ole mitannut. Että onkohan se ollut kisadietillä jonkun 47 senttiä, isoimmillaan 50 vähän päälle. Aha, joo. No niin. Ei tuu tällä hetkellä kauhean tarkasti siis mittautua noita niin ympärismittoja ja mites sanotaan näin, että toi podaus tai mun ulkonäkö ei ole ollut mitenkään niinku prioriteetti viimeiseen pariin vuoteen, että se on tullut tuossa sivussa vaan. Joo, että sulla on muuttunut vähän niinku elämän prioriteetit sitten tässä näin. Aika paljonkin, että se intohimo tuohon kehorakennukseenkin, niin sekään ei tule enää sen ulkonäön kautta millään tavalla, vaan siitä itsensä haastamisesta, itsensä ylittämisestä ja siitä oman potentiaalinsa ulosmittaamisesta, ettei tule enää niinku niiden ulkonäkökeskeisten juttujen kautta ollenkaan sekään. Että. Joo, just näin. Onko sulla alun perin ollut sitten enemmän ulkonäkökeskeistä tuo harjoittelu sitten? Että on se silloin nuoruudessa tietenkin, että on ollut varmasti semmoistakin, että on halunnut olla iso ja lihaksikas ja muuta, mutta joo. Kyllä se sieltä sitten kun alkaa tosissaan tekemään, niin jos se on sun ainoa motivaattori, niin se ei kovin pitkälle kanna. Joo, just näin. Ja sitten niin se vaikuttaa meillä monesti siihen, niin millä tavalla me kannetaan itseämme ja minkälaisena, niin kuin, jos sä oot tottunut olemaan se huoneen ison kaveri, niin kuin varmaan usein ootkin, niin ootko sä huomannut, että sillä ei ole enää, sillä sun fyysisellä koolla ei ole enää niin paljon merkitystä siihen, kuka sä oot, niin kuin sisimmiltäs?
Ei sillä nykyään oikeastaan mitään merkitystä, että se on toki totta, että mä oon tottunut oleen aika isossa kunnossa, ja tai no iso ja iso, kaikki on suhteellista, mutta tottunut oleen tämän kokoinen, mikä mä nytten oon ja muuta, ja tunnen oloni hyvin mukavaksi tälleen, mutta mä en mittaa enää omaa arvooni ihmisenä tai vertaile itseäni enää muihin millään tavalla niin kuin sen mun koon tai ulkonäön perusteella, että se Joo. on aika yhdentekevä asia sinänsä kuitenkin, että Niin, jossain osin kuitenkin tärkeässä osassa itselleen, että niin tota noin, juu, niin juu, kuin sanoit juu, niin kuin itse asiassa haastamisessa, että on, ja mä uskon, että toi ulkonäkö ja koko ja muu, niin se on enemmänkin sivutuote kuin se, että sen pitäisi olla päämäärä, että se aivan. tulee sitten sivutuotteena sen elämäntavan ja niiden rutiinien ja itsensä haastamisen kautta tulee sitten se, miltä sä näytät, että Just näin. Ja sitten niin kuin, mitä tulee niin kuin, kehonrakennukseen äijänkin tapauksessa, kun olet ihan niin kuin, kisalavolle mennyt, niin tota, nämä tavat ja se itsekuri, mitä se vaatii, että sä saat itse vedettyä sinne tota, noin, ihan kisalavolle asti, niin tota, se taito, niin tota, sä voit käyttää sitä hyväksi muussakin elämässä justiinsa, niin tota, yritystoiminnassa ja kaikissa muussakin, että se ei mene ikinä hukkaan se harjoitus kyllä, kuitenkaan. kyllä. Ja se on taito, mikä valtaosalta ihmistä puuttuu kokonaan. Mutta jokaisella meillä on niin kuin olemassa se taito, että sitä pitää vaan harjoittaa. Ja se ei tule niin kuin mitenkään mukavuuden kautta. Että se on vähän sama juttu kuin ajahuaska, että Joo. hyvin voimakkaan epämukavuuden kautta tulee ne tulokset. Että Aivan. Hyvä. Kimsonilta kysymys. Olen polttanut salvia divinorumia joskus. Siitä tuli aikamoiset rajakokemukset. Voiko sitä verrata ajahuaskaan miten? ei voi verrata. Salvia on dissosiatiivi, että se ei sinänsä ole psykedeeli. Että se rajakokemus jo varmasti niin kuin voit hukata itsesi totaalisesti, mutta sitten sä saatat olla esimerkiksi tiili talon seinässä 7 tuntia, että se ei välttämättä mitenkään parantava kokemus ole. Että se on enemmänkin dissosiatiivi kuin psykedeeli. Niin, siinä on vähän semmoinen efekti, että sun saattaa tuntua, että sä jotenkin yhdistäydyt jokin muihin objekteihin, että sä oot vaikka osa sitä sohvaa, missä sä oot, ja tämmöisiä jänniä No kokemuksia. joo, siis yksi samaani, kuka on sen kanssa paljon touhunnut tuossa, niin sanoi, että hänellä on hyvin usein, että hän on talon seinässä yksi tiili, niin kuin useita tunteja, ja kattelee siitä maailmaa, ettei se niin kuin mitenkään hirveä rakentava kokemus ole, mutta dissosiatiivinen on, ja toki se voi siinä auttaa, kun me ihmiset ollaan niin pakkomielteisiä oman itsemme ja egomme ja elämämme kanssa, että pääsee irti siitä. Joo. Mutta sekin pitää osata käsitellä ja ymmärtää oikein, että jollekin kokemattomalle tuo voi olla hyvinkin pelottava kokemus. Ja muutenkin mä en suosittele, että otetaan psykedeelejä oikein missään muodossa ilman ammattilaisten ohjeistusta ja Joo. apua. Ei ainakaan viihdekäytössä. Ei, mä en suosittele oikein missään muussakaan. Joo. Mun kokemuksen mukaan, että jos sä käyt oikeasti ammattilaisikaan tekemässä, niin neuvotaan justiinsa se, että vältettäisiin niinku päihteitä ennen sitä ja sitten tuota sitten semmoisen rauhallisen tilan. Jopa kahvin juomista niin tota, aika usein niinku suositellaan niinku vähentämään tai välttämään No siis ennen. Kofeiini on hyvin voimakas stimulantti ja sillä on kyllä ihan selkeä kontraindikaatio psykedeelien kanssa, että se kokemus menee tosi helposti erittäin ahdistavaksi. Joo. Että se vähän verrattavissa, että jos sä nyt voit kuvitella, että vedet amfetamiinia ajahuaskan kanssa, niin, niin se ei ole hyvä juttu. Joo. Ja kofeiini on myös hyvin voimakas stimulantti. Että joo, mä tiedän, mulla on itsellä paljon vaikeuksia kofeiinin kanssa, kun mulla toimii noin stimulantit liian hyvin, ja mulla saattaa olla, että mä aamulla juon pikkusen liian kahvia, niin mä en nuku koko yönä. Eli joo, mulla on sen verran vahva tuo. Mulla on sama, ja sen takia mä en kauheasti käytä kofeiinia. Hyvin, hyvin harvoin yksi kuppi aamulla. Joo. Just näin. Mä oon huomannut, että mun pitää nyt koko ajan vähentää sitä määrää. Et jatkuvasti menee pienemmäksi se määrä, mitä mä pystyn. Niin tota. Ja tää tulee kaverilta, joka on juonut päivittäin yli 10 kuppia kahvia monta vuotta elämästä. Joo, ja sehän on niinku tiedettä takana tosi paljon, että just juteltiin siitäkin kaverin kanssa, että se on hyvin mielenkiintoista, että pelkästään se puoliintumisaika on 6-8 tuntia. Niin. Eli jos sä kittaa 10 kuppia, niin siinä on arviolta 300 milligrammaa kofeiinia. Vielä keskivällä, kun nukkuu, niin niin no, siinä on vielä 24 tunnin päästä 100 milligrammaa niin, veressä melkein. Niin. Niin sulla on niin kuin koko ajan kroonisesti sitä paljon veressä, ja silloin sun on mahdotonta päästä syvään uneen, joo, siihen palautuvaan uneen. Ja sitten toinen reitti, mitä se häiritsee pahasti, niin sehän vääristää sun dopamiinituotantoa. Kyllä. Koska kofeiini nostaa sun dopamiinituotantoa koko ajan. Niin sitten esimerkiksi, kun sä menet salille stressitilanteisiin ja muihin, joo, niin
se ei enää reagoi siihen oikealla tavalla. Ei, ja siis mä oon kato itse lääkinyt tota mun ADHD:ta sillä. Joo. Joo, se oli huono. Ennen kuin mä löysin meditoinnin, se on jeesannut onneksi tosi paljon, että... Joo. Muutenkin tosi varovainen noiden kaikkien stimulanttien kanssa, kun ne toimii vähän liian hyvin mulla, ja sit mä saatan jäädä koukkuun niille helposti, niin mä pystelen pois mahdollisimman paljon. Kuulostaa tutulta. Joo. Ja sit just kun on tätä, on, niin kuin tuli puheeksi tuo ADHD, niin se altistaa myöskin vielä helpommin noille riippuvuuksille, koska se dopamiini toimii pikkusen eri tavalla aivoissa kuin... Joo. Mitäs Hampuussi kysynyt, meinasko Janne vielä pappakisoihin lähtee joskus, vai että pappakisoihin, nuori kaveri vielä kyseessä? Niin, kyllä se pappakisathan ne kai on, vaikka 40 vuotta, no ei podarille kauheasti ole, mutta kyllä se nyt on semmoinen niin kuin haave kautta tähtäin, että jos 3 vuoden päästä, kun täytän 40, niin kisaisin, tai sitten siinä seuraavina vuosina, niin se on hyvinkin paljon mahdollista. Joo. Joo, siis sulla oli se, että sä mietit sä sitä raskasta sarjaa vielä, vai onko sulla joku kemeempi painoluokka, mihin sä realistisemmin menisit? No kyllä mä oon nyt vähän taipunut, että se olisi varmaan toi Classic Physique. Joo. Että mä saisin siinä painaa varmaan 86-87 kiloa. Joo. Paljonko sulla oli pituutta? Niin se varmaan 175. Joo. Niin se varmaan, änkyräkireenä se olisi varmaan ihan hyvä paketti. Joo, siinähän on paljon massaa pakattuna siihen sitten, kun kisakunnossa. On. En mä ikinä, en sano ikinä, että se tietenkin riippuu, että jos sitä lihasta nyt, kun mä oon tosiaan, treenit on mennyt aikaisella ylläpidolla ja syömiset ja kaikki tässä, että sit kun lyö kaasua pohjaan, niin jos se näyttää siltä, että sitä lihaa alkaa tulemaan kunnolla, niin sit se voi olla raskas sarjakin, mutta... Joo. Sitä ei kannata miettiä ikinään hirveästi ennen sitä preppiä, että mikä se sarja on. Sen näkee sitten, että mihin se menee, ja valmentajan kanssa pitää katsoa, että mikä se on. Mikä voisi olla semmoinen paras sillä hetkellä. Niin, paras ratkaisu, juu. Joo. Mun mielestä niin kuin podauksessa ollaan lähdetty menemään ehkä pikkusen niin kuin hyvään suuntaan siinä, että noi klassiksarjojen suosio on niin kasvamassa. Että niin noin. Et raskas sarja, se on niinku se on hieno katsoa, että sitähän ihmiset haluaa nähdä justiinsa, ne haluaa nähdä friikkejä siellä lavalla. Joo. Mut sitten niin oman käsityksen mukaan kevyemmissä sarjoissa sitten pystytään ehkä jotenkuten ehkä vähän terveellisemmin tekemään noita. Toki kehohan ei hirveästi välitä siitä, että onko se paino, mitä me kannetaan, että onko se lihasmassaa vai tai rasvaa, tai tietyissä tapauksissa se lihasmassahan on aktiivista kudosta, että se voi olla vähän jopa raskaampi kantaa tiettyyn pisteeseen asti. Sydämelle ainakin, että... Joo. Et mielenkiintoista seurata niin miten toi kehittyy tuossa. Joo. Sitten vielä voitaisiin ottaa tuosta. Ollan Peto kysynyt luonnonlääkkeestä, kysyisi, että mitäs mieltä parapähkinöistä? Itse napsin niitä päivässä 5-7 kappaletta. Parapähkinöt, luonnonlääke, okei. No, en ihan, no... Se on kans, saunaakin voi sanoa luonnonlääkkeeksi ja kylmähoitoa voi sanoa luonnonlääkkeeksi. Että joo, parapähkinäkin varmasti on luonnonlääke, mutta ei samassa tarkoituksessa kuin psykedeelit missään nimessä. Joo, eli puhutaan siis nyt ihan niinku ruuasta vaan, että itse mitä mä parapähkinöistä tiedän, niin ne on tosi hyvä lähde seleenille. Ja sitten niissä on hyviä rasvoja, että kaikissa kasveissa välttämättä, varsinkin noissa siemenissä, ei ole välttämättä niitä parhaita rasvoja meidän terveydellä, mutta parapähkinät oli niitä yksi hyvistä. Joo. Hyvä. Mites muuten tässä kohtaa halusin vielä itse kysyä, niin puhuit tuossa aikaisemmin, että sä harrastat tosiaan pätkäpaastoa. Multakin kysytään aina tosi usein, että mitä mä syön, niin haluatko sä niin kertoa, onko sulla jonkunnäköinen runko, mitä sä syöt päivässä? Sanoit, että sä illalla syöt, sä syöt 2-3 ateriaa päivässä, niin onko sulla joku tietty rutiini siihen, mitä sä syöt ja miten paljon, vai lasket sä kaloreita, vai miten se menee se homma sulla? Mä osaan nykyään aika hyvin arvioida ruokamäärästä, minkä mä syön, että paljonko mä niitä kaloreita saan. Että... tällä hetkellä, kun mulla ei ole minkäännäköistä tavoitetta ollut ton kilpailemisen tai minkään suhteen, niin mä oon enemmänkin syönyt sen nälän mukaan, että mä oon syönyt 2 ruokaa päivässä. Ensimmäinen tulee siinä 5 korvilla yleensä. Ja
Se on semmoinen joku varmaan 1000 kalorin annos, yleensä pastaa, riisiä, kanaa, kasviksia. Ja sitten iltapala siellä 10 aikaa, missä on sitten 2000–3000 kaloria, riippuen päivästä. Että siinä mä oon tykännyt nyt syödä, mä oon syönyt kanan siipiä, ehkä joku 700-800 grammaa, ja sitten lohkoperunoita, ja siihen vähän salaattia ja puddingia päälle ja tämmöistä. Joo. Tuleeko sulla ikinä, kun sä syöt aika tuolla iltapainotteisesti, niin ootko sä niinku huomannut, että sulla on liikaa niin sanotusti ruokaa vatsassa kerralla, kun sä menet nukkumaan, vai onko sulla niinku, saat sä edelleen hyvin unta? Ja... Siinä on kaksi tuntia rakoa siihen, kun mä alan nukkumaan. Okay. Se on aika hyvin. Kyllä se 2–3 tuntia olisi hyvä olla isolla ruoalla iltaan, että se häiritsee unen laatua. Joo. Ja sitten se pakottaa sut käymään vessassa ja muuta, jos sitä on niin kuin siellä kauheasti sitä ruokaa siellä vattassa. Että. Joo, näin mä sen on kanssa niin ymmärtänyt, että liian lähellä sitä nukkumamenoa ei kannata syödä liian raskaasti. Ja siinä saattaa olla justiinsa, että se haittaa vaikka meidän yön aikana niin kasvuhormonin tuotantoa, jos me ollaan syöty liian paljon. Joo. Liian lähellä. Mutta jos sulla on pari tuntia Joo. siinä välissä, niin sehän on hyvä. Joo, ja sekin on sellainen mukavuusjuttu, että ollaan se, ihmistä on totutettu ja opeteltu semmoiseen helvetinmoiseen naposteluun, että koko ajan pitäisi olla vähän niin kuin kylläinen olo ja muuta, että jos sä vedät 2 tuntia ennen unta ruokaa niin, että napa paukkuu, niin se on kyllä 2 tunninkin päästä vielä ihan takuulla hyvä se tilanne, että jos sä oot totuttanut itse siihen, että sulla on 2 tunnin päästä taas hirveä nälkä ja pakko napostella jotain, niin sitten on niissä elintavoissa kyllä voimakkaasti jotain, mitä olisi syytä tarkastella. Että. Ehdottomasti, ja se niin kuin useinsa on just se tapa, että eihän me syödä edes nälkää, ja sitten se hommanimihän on siinä se, että niin meidän pitäisi tuntea nälkää joskus. Se on ihan täysin luonnollinen olotila. Jos sulla ei ole ikinä nälkä, niin en mä tiedä, onko sekään hirveän hyvä juttu. No ei, ja sitten siitähän on paljon tutkimusdataa, että ihmisen kaikki veriarvot menee ihanteellisiksi, kun sä oot dietillä, eli sulla on krooninen nälkä. Joo. Eli jokaisen ihmisen pitäisi terveyden mukaan olla semmoinen 3–4 kuukautta joka vuosi miinuskaloreilla. Niin. Se keho olisi terve ja voisi hyvin, että tämä on ihan semmoinen, että me edetään tässä saatana yltäkylläisyydessä, että eikä se ole ihme, että meillä on 2/3 ihmistä Suomessa ylipainoisia, mielenterveysongelmia valtavasti, metabolista oireyhtymää joka toisella ja sitten lopuilla melkein diabeettista, niin ei se, kyllä sieltä ruokavaliosta se löytyy se ratkaisu niihin asioihin. Että. Joo. Kyllä näin. Kyllähän siis tuolla pätkäpaastolla on paljon huomattu niinku justiinsa positiivista vaikutusta muun muassa insuliiniherkkyyteen ja tämmöiseen, että miten meidän keho, koska me annetaan meidän ruoansulatuksella välillä se lepo siinä myöskin. Nimenomaan se on ehkä se, ainakin mulle se konkreettisin hyöty, että mun suolisto ja vatsa voi tosi hyvin. Joo. Ja verensokerit pysyy kontrollissa, vaikka söisikin vähän epäpuhtaammin välillä. Joo. Se tosiaan se suolisto ja haima saa sitä lepoaikaa vähän enemmän kuin muuten. Jep. Sitä mä oon miettinyt niin kuin, no aika monella, varsinkin isommalla kehonrakentajalla saattaa ruokavaliot olla semmosia, että syödään vähintään 2 tunnin välein ja sitten syödään niin kuin justiinsa aika sokeripainotteisestikin sitä. Että miten se niin kuin pidemmän päälle niin, tekee meidän keholle sitten, että me jatkuvasti ollaan ruokkimassa sitä jollain, niin miettinyt. Ei se ainakaan mitään hyvää tee, että saatanan epäterveellistä se on. Joo, ja sitten välipalat yleensä koostuu vielä jo näistä aminohapoista ja sitten jotain pussista hiilarit myös siihen. Ja... Joo, eli käytännössä pussista sokeria vaan suoraan tauluun. Joo, ja mahdollisimman usein. Joo, se on tosi terveellistä. Herätyskello yöllä soimaan, että voi ottaa lisää kesken unien. Ja... Se on varmaan yhtä terveellistä suunnilleen kuin että haet Marlboro-askin kaupasta ja... Alat sitä pistelemään niin kuin päivittäin. Tuo oli jännä, että sä tuon puheeksi. Mun pitikin kysyä itse asiassa, miten oot sä tutustunut tuohon tupakkaan, koska sitähän käytetään myös paljon. Niin mä en puhu nyt Marlboro-askeista, vaan ihan puhtaasta hape. Tupakasta. Tarkoitatko sä hapeeta? Tätä intiaanien nenätupakkaa. No joo, siis niin ylipäätään tupakkaa on käytetty siinä niin kuin rituaaleissa mukana sitten, niin muun muassa aivoskin. Siis joo, se on nimenomaan hapea, mikä puhalletaan nenään. Joo. On tutustunut kyllä paljonkin. Ja. Joo, onko sulla niin kuin siitä, niin kuin, mikä sen vaikutus on ja miksi se on niin isossa osassa? Koska mä oon yrittänyt löytää tuosta paljon infoa, mä en ole hirveästi löytänyt ja mä oon kiinnostunut siis. En sen takia, että mä oon vanha tupakoitsija, mä lopetin yli 10 vuotta sitten, mutta on kiinnostunut siitä myöskin.
No ajahuoskassa sen vaikutus on semmoinen, että kun siinä on hyvin olennainen osa se, että sä oksennat. Yleensä se vie sut syvälle siinä kokemuksessa. Joo. Ja toisilla ihmisillä on tosi vaikea kulttuurin ja omien pelkojen ja muun takia niin kuin sallia se oksennus. Niin sillä hapeella saadaan pakotettua se oksennus pihalle. Okei. Okay. Tai sitten toinen mahdollisuus on siinä, että jos sä oot jossain hyvin synkässä paikassa, otat sen, niin se tuo sut pois sieltä. Tai sitten jos sä oot tuntuu siltä, että sä et oikein pääse syvälle ja muuta, niin sitten se nenätupakka voi viedä sut sinne. Että se silloin iso ihan älyttömät vaikutukset ajahuaskan kanssa, että se on hyvinkin keskeisessä roolissa aina mulla kaikissa seremonioissa. Joo, siinä on niinku se nenätupakka ja sitten on se, mikä se on se iso, ei nyt soittu, mutta se mitä poltetaan ja... Joo. Miksikään sitä? Mä en muista noita nimityksiä enää, mutta tosi mielenkiintoisia, että... Ja nykyään on siis alettu tutkimaan siis tota tupakkaa ja myöskin tota noin, no sitä yhtä vaikuttavaa ainetta. Tupakassa on paljon muitakin aineita, mutta nikotiinia tutkittu paljon ja sen vaikutuksista, että niin tota noin... Oikein käytettynä hyvin voimakas lääke ja hyödyllinen lääke, mutta se ei ole sitä enää, jos se on niin kuin jatkuvaa sen käyttö. Että, niin. Että kun siinähän on se ongelma, että se on addiktoivaa, eli sen oikein käyttö vaatii ihmiseltä, kello on taipumusta addiktiiviseen käyttäytymiseen, niin aika kovaa kurinalaisuutta. Jep. Ja sitä ei taas suurimmalla osalla ole, niin se on hyvinkin ongelmallista sen kanssa monille, mutta aivan. Oikein käytettynä silloin tällöin ja oikealla intentiolla, niin on varmasti hyvin, hyvin, hyvin suuri apu siitäkin luonnonlääkkeestä. Joo, just näin. No nyt käytiin tässä kyllä läpi näitä asioita varmaan sen verran, että ihmisillä on ihan pää pyörällä, että mutta hyvä, että ollaan saatu vastauksia ja avattua näitä asioita, koska mun mielestä nämä on semmoisia asioita, mistä pitäisi puhua enemmän. Ja ihmisillä on justiinsa se, on justiinsa, kun aika moni näistä aiheista on tabu, ja niillä on ennakkoluulut näitä kohtaa. Joo. Mutta nyt, kun alkaa tutkimusta tätä tulemaan, niin ehkä ihmiset alkaa olemaan enemmän avoimia näistä, kun itse tiedän, ja sinäkin tiedät, että näistä voi olla ja onkin apua todella monelle ihmiselle. Joo. Et se on mun mielestä hyvä, että näistä puhutaan, ja missä nimessä mä en... kenellekään anna tämän niin kuin podcastin välityksellä mitään niin tota hoito-ohjeita tai mitään, että tehkää itse omat selvitystyönne, lukekaa näistä asioista, tulkaa omiin päätöksiin, mutta toivottavasti jollakin heräsi vähän niin kuin mielenkiinto tähän ja teette sen oman selvitystyönne ja luette näistä, joo. Sanotaanko näin. Joo, ja niin, näinhän se on ihmiselämässä, että suljettu mieli on hyvin varma keino kyllä blokata se oma onnellisuus elämästä, että joo. Kannattaa olla avoimilla mieliin ja ajatella sen laatikon ulkopuolelta asioita, niin voi löytää niin hienon elämän, mitä ei ikinä osannut kuvitellakaan. Että joo. Näin on käynyt mullekin. Noniin, mahtavaa. Ihan mahtavaa oli saada sut tänne tota noin, Janne meidän vieraaksi. Eikö itse asiassa nyt tuli yksi kysymys tuosta vielä, kysytäänkö vielä toi? Anna tulla vaan. Joo, ennen kuin käydään noita sun somekanavia läpi vielä tässä, niin tota. Elikkä alkoholin vaikutus salin, voiko iltaisin esim. Ottaa 1 vai 2, vaikuttaako? Ai. Tästä mä en lähde ottaa kantaa siihen, vaikuttaako ja miten paljon ja muuta, mutta pitää kysyä, että miksi? Joo. Miksi sä otat sen 1 tai 2, mitä sä pakenet? Miksi sä teet sitä? Että jos sun täytyy paeta sitä sun elämää, niin ehkä sun tarvii muuttaa siinä sun elämässä jotain, mitä sun ei tarvii enää paeta. Joo. Että näin mä sen näkisin, että sehän luokitellaan jo alkoholiongelmaksi, jos sun on pakko joka päivä ottaa se muutama. Niin, jos se on joka päivittäistä, just näin. Että alkoholiongelmahan ei ole semmoinen, että sun pitää olla räkäkännissä ja työttömänä jossain puskassa, vaan se on hallitsematonta käyttämistä ja se hallitsee sun elämää jollain tavalla. Ja silloin, jos et sä pysty olemaan ottamatta sitä, niin se hallitsee sun elämää. Hyvin simppeli asia. Just näin. Toi on itse asiassa, toi pätee varmastikin kaikissa muussakin addiktiossa, että jos sä et pysty näkemään ilman, että vaikka sä kokisit, että sitten ei hirveästi haittaisi sulle. Mulla itse asiassa viime uusin tää näistä, tota noin, mitä toi muistutti oli toi, kun mä lopetin tota kannabiksen polton tossa reilu kuukausi sitten. Ja mä en kokenut, että se oli aiheuttanut mulle isompia ongelmia mun elämässä ennen sitä. Mutta mä halusin kokeilla justiin sato väsymyksen hoidossa ja näin, että mä saisin enemmän asioita aikaiseksi. Ja kyllä sitä kummasti huomaa, vaikka sä ajattelit, että sä et ole riippuvainen jostain ajasta, sit sä rupeat miettimään, että okei, oiskohan mulla vielä jossain. Ja tota noin, yrittää keksiä, yrittää löytää ja sitten miettiä, että no ehkä mä voisin vähän taas kokeilla, että se auttaa kuitenkin mutta ton... Toi... Mm.
on sitten kyse mistä addiktiosta tahansa, niin kieltäminen on keskeinen osa sitä addiktioa aina. Joo. Eli sen olemassaolo kielletään, että ei mulla mitään ongelmaa. Että sehän on kuulee aina kaikilla, että se on sama juttu. Joo. Joka kerta melkein. Just näin. Vanille mä haluaisin palata tuohon vielä tuohon alkoholin. Periaatteessa 1-2 annosta päivässä miehille on katsottu, että se ei olisi niin sanotusti haitallista, mutta kuten tuossa Janne sanoi, että jos se on päivittäistä, että sun pitää päivittäin saada, niin sitten se kannattaa miettiä. Ja mä voisin omasta kokemuksesta sanoa, että jos se on enemmän kuin yksi, niin, ja varsinkin illalla, niin se haittaa negatiivisesti sun unen laatuun, se alkoholi siinä. Kyllä. Että se kannattaa Kyllä. pitää mielessä, että kaikki, mikä vaikuttaa negatiivisesti sun unen laatuun, niin vaikuttaa negatiivisesti sun saliikin sitten. Oi, ja se on just, mä tätä kysymystä toistan paljon mun asiakkaille ja muillekin ihmisille, että jokaisen asian kohdalla kannattaa pysähtyä, että miksi? Miksi sä teet jotain asioita? Joo. Jos niissä asioissa ei sulle mitään järkeä tai todellista hyötyä, niin miksi sä teet niitä? Että mä lähestyn mun elämää silleen, että mä karsin kaikki mulle haitalliset asiat elämästä pois. Koska jos ei ole järkeä tehdä jotain, niin miksi mä tekisin sitä? Joo. Et se pätee hyvin tuohon kaljan tissutteluunkin, että siitä ei takuulla mitään hyvää jää kellekään käteen loppupeleissä, niin miksi sä teet sitä? Just näin. Mutta tuosta tuli mieleen tuosta karsimisesta just se. Mä harrastan tuota itse samaa ruoan kanssa. Mä pyrin siihen, että mä en ikinä osta kaupasta mitään, mitä mun ei pitäisi ottaa mun suuhun, koska mä tiedän, että jos on kotona jossain, niin mä syön sen. Se on niinku, se on niinku hyvä pointti. Hyvä. Mut joo, hei siis ihan mahtavaa, Janne, että päästä ne meidän paikalle. Eli Jannehan tekee hänellä on personal training palveluita, valmentaa etävalmennuksia ja hänellä on sitten tuo yritys tuolla Portugalissa, Holotropic Healing Centeri. Eli jos olette kiinnostuneita Jannen vaikka valmennuksista tai sitten tuosta luonnon lääkkeistä, niin hänen saa yhteyttä ottamalla Instagramissa pt.jannekankainen tai sitten Holotropic Healing Center, jos kuuntelette tätä, ettekä näe tätä, koska tämä tulee myös Spotifyhin, niin sieltä löytyy. Kyllä. Oliko sulla jotain muita somekanavia tai nettisivua, mitä voisi? Tällä hetkellä ei oikeastaan ole, että meillä on Healing Centerille aukeamassa verkkosivut. Verkkosivut ja sitten PT-palveluissa mulla on vaan oikeastaan verkkokauppa, missä ei kauheasti sisältöä, että sieltä hoidetaan vaan ostot. Että Healing Centerin verkkosivut tulee sitten sinne Instagramiin, että sitä kannattaa seurata, jos se asia kiinnostaa. Joo, no niin, siellä kannattaa Joo. käydä seuraamassa siellä. Mä voisin laittaa itse asiassa sen tohon. Voisin laittaa se tähän meidän chattiinkin vielä. Saa tuosta haltuun. Ja sitten jos tosiaan kuuntelette Spotifyssa, niin nimi oli semmoinen kuin Holotropic Healing Center. Sillä löytyy tuolta Instagramista. Tai sitten etitte vaan Janne Kankainen, niin kyllä te löydätte se sitten sieltä. Hyvä. Mut joo. Kyllä. Mahtavaa, Janne, että pääsit tänne meidän paikalle. Oli kiva jutskailla sun kanssa. Oli mukava tulla. Joo. Joo. Oli oikein mukava. Joo, ja katsotaan sitten myöhemmin. Me tullaan varmasti sitten käymään Portugalissa, niin tullaan pyörittämään siellä. Ehdottomasti. Portugali on ollut muutenkin jo pitkään listalla, että siellä pitäisi päästä käymään. Ja... Tämä Pohjois-Portugali on aivan helvetin upea tämä luonto täällä. Että joo. Kannattaa käydä. Mahtavaa. Mutta joo, hei, kiitoksia Janne, palataan asiaan. Kiitos. Oikein kiitos. Mukavat päivänjatkot sulle ja... Yes. Yes, morjesta. Kiitoksia. Moi moi. Kiitos, moro.